Hei, otappa koppi. Elämä tulee, ota koppi. Oh. Miten sä teet? Ota. En mä tiedä, mutta... Kato. Hyvä, sinne niin. Ei muuta kuin matkaa. Tarttisin uudet lenkkarit, mutta siinä samalla sitten Tommi vähän ehotti mulle tommosia niinku räätälöitä ja pohjallisia. Joo, ilman muuta. Mennäänpä tänne päin katsomaan. Niin onko sulla jonkunnäköisiä vaivoja jalassa ollut aikaisemmin? On. Paljon. Ai, pentele. Ah. Oho. Ei pysty puhumaan. No se selvii, kun tehdään analyysi, niin katsotaan, mitä sieltä niin sanotusti löytyy. Mutta tosiaan noilla saadaan kengän istuvuus yksilöityä. Mahdollisia virheasentoja saadaan parannettua noilla pohjallisilla. Ja nyt näet sieltä ruudun kautta. Ei ole ihan täysin laskeutunut, kun ei ole toivo vielä menetetty. Siellä on kumminkin kaarta on. Noin. Nyt on 3 valokuvaa otettu ja voidaan analysoida niitä täältä. Eli varsinkin tuolla vasemmassa jalassa näkyy pientä taittoa sisälle päin. Onko tässä nyt niinku supinaatio vai pronaatio nyt on ongelma? Tässä on ylipronaatio nyt. Eli se on just sieltä, että jalka menee sisään? Joo, kyllä. Juuri näin. Okay. Voiko siitä johtua mun niinku polvivaivat? Kyllä. Ja penikkavaivat? Kyllä. Ja pohjavaivat ja reit, kaikki se on oikeastaan se jalan virheasennot, se vaikuttaa niin sanotusti hyvin moneen asiaan. On hienoa, että tällaiset pohjalliset on keksitty ja saadaan sitten korjattua sitä jalan asentoa oikeaan suuntaan ja varmasti juokseminen helpottuu sen myötä. Tässä olisi nyt erittäin hyvä paketti sulle talven juoksuharjoituksiin. Se ei enää juuri mistään musta kiinni, välineet niin sanotusti viimeisen päivän, kyllä, niin saa toteuttaa. Minähän toteutan. Hei, kiitos Juuso paljon vinkistä. Kiitoksia. Tästä tulee varmasti iso hyöty mun talvitreeneen. Näin toivotan. Varsinais-Suomen suurin kauppakeskus, Mylly.